hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän yhteiskokoukseen. Toivottavasti kaikilla oli lämmin ja mukava juhannus. Lyhyen kaavan mukaan, koska meillä on pieni ajankuulta, että kristillisdemokraatit tulee tähän huoneeseen 52 minuutin päästä, niin kaksi lyhyttä huomiota. Ensimmäinen liittyy hallitusohjelmaan. Me saimme minihallitus kautta senihallitusneuvottelut päätökseen juhannuksen kynnyksellä hyvissä ajoin viime torstaina. Ja minun mielestä me voimme sekä kokoomuksen että hallituksen olla tyytyväinen siitä kokonaisratkaisusta, joka syntyi. Tavoitteena oli ylläpitää poliittinen vakaus ja talouspoliittinen ennustettavuus ja osoittaa, että myös ne 10 kuukautta, jotka tällä hallituksella on jäljellä, niin me tulemme pysymään toimintakykyisenä. Meillä oli näissä neuvottelussa kaikilla 3 tavoitetta, joista ensimmäinen oli pysyä kehyksissä, eli niissä päätöksissä, jotka tehtiin maaliskuun lopulla. Toinen tavoite oli saada velkaantuminen taittumaan, ja ennusteiden laskelmien mukaan se saadaan taittumaan vuonna 2018, eli vuotta aiottua myöhemmin. Tämä on talouspolitiikkaa, joka elää jatkuvasti ajassa. Ja kolmanneksi me pyrimme saamaan meidän taloudelle sen tyyppisen piristysruiskeen, joka lisäisi meidän kasvua ja työllisyyttä. Mä toivon, että näissä tavoitteissa onnistuttiin ja työtä jatketaan budjettiriihessä. Toinen huomio tänään liittyy sitten meidän hallitusvastuuseen ja ministeripakettiin. Ja pohdinnan tuloksena, jota on kestänyt tasan 8 vuorokautta, eli Lahdesta saakka, niin on päätynyt sellaiseen ratkaisuun, joka toivon mukaan ottaa huomioon meidän maantieteellisen kokonaisuuden, ottaa huomioon asiantuntijuuden, ottaa huomioon sukupuolijakauman. Pyrin rakentamaan nyt joukkuetta seuraavalle 10 kuukaudelle, eli tämän hallituksen loppukaudelle. Ja meidän joukkueen esitykseni on näyttäisi seuraavalta. Elinkeinoministerinä jatkaa Janne Vapaavuori. Minun mielestä meillä on ollut kokoomuksessa meidän lähihistorian parhaat elinkeinoministerit tässä maassa. Ja Janne on ollut yksi niistä. Tässä maassa tuskin on tällä hetkellä kovempaa talouspolitiikan osaajaa, kovempaa energiapolitiikan ja elinkeinopolitiikan ammattilaista kuin Janne. On ilman muuta selvää, että tämä pääministeri tarvitsee joukkueeseensa luottopelaajan, jota ilman olisi erittäin vaikea tehdä talouspolitiikkaa. Sen takia olen tämän tehtävän valinnut Janne. Toinen muutos meidän nykyministeri Katraaseen on Paula. Paula otti heti puheenjohtajavaalin jälkeen minun henkilökohtaisesti yhteyttä ja sanoi, että Alex, olen ollut STM:ssä nyt 7 vuotta. On aika siirtyä eteenpäin ja ottaa vastaan uusia haasteita. Eli täysin vain ja ainoastaan omasta toiveestaan ja myös minun ilokseni, niin Paula on luvannut vastaanottaa liikenneministerin ja siinä myös ohessa kuntaministerin tehtävä. Meillä on edessä suuria ja tärkeitä infrahankkeita, kuntauudistuksen lakipakettien läpiviemistä. Minun on hirveän vaikea kuvitella siihen kovempaa ammattilaista kuin meidän pohjalainen Paula. Ja kiitos siitä, että olet tähän suostunut. Kolmanneksi sosiaali- ja terveysministeriön. Ja tässä on päätynyt samantyyppiseen ratkaisuun, johon pääministeri tai silloinen valtiovarainministeri Jyrki Katainen ja sitten pääministeri Jyrki Katainen päätyi ulkoministerivalinnassa 2008 ja maa- ja metsätalousministerivalinnassa 2011. Olen pyytänyt tähän tehtävään Laura Rädyn. Kaikki tuntee Lauran. Hän on lääkäri,
Laura on rautainen ammattilainen, jonka alaisuudessa toimii tällä hetkellä 22 000 ihmistä, jotka on tavalla tai toisella soten kanssa tekemisissä. Laura on ollut yksi meidän keskeisistä neuvottelijoista, kun olemme pyrkineet saamaan sote-ratkaisua maaliin. Hän on avustanut matkan varrella sekä Paulaa että Jannea. Tämän lisäksi me tunnetaan kaikki Laura erittäin tiukkana neuvottelijana, ja sitä me tässä vaiheessa tarvitaan, koska sote-ratkaisu on yksi tärkeimmistä tämän hallituksen hankkeesta. Ja on erittäin kiitollinen siitä, että Laura on suostunut tämän tehtävän vastaanottamaan. Neljänneksi Eurooppa- ja ulkomaankauppaministeri. Voitte hyvin kuvitella, että tämä paikka on minulle erittäin rakas. Ja olen lyhyen pohdinnan jälkeen päätynyt Lenitaan, eli Lenita Toivakkaan, monestakin syystä. Lenitalla on vahva yrittäjätausta. Lenita on ollut suuressa valiokunnassa Eurooppa-asioissa, Eurooppa-asioiden valmistelussa kantava voima. Lenita puhuu hyvää englantia ja on muuten vielä kaiken lisäksi lukenut pitkän saksan. Mutta pääsyyhän tähän tietysti on se, että Savo-mafia tunnetaan ja jokainen suomalainen komissaari toistaiseksi on tullut tältä alueelta, joten on täysin luontaisaa, että meillä on henkilö, joka tulee Mikkelistä. Viimeinen ja viides ministerinimitys meidän pakettiin liittyy puu- ja heinäosastoon, eli maa- ja metsätalousministeriöön. Ja tässä on päätynyt ratkaisuun nimeltä Petteri Orpo. Ike Kanerva on joskus aikoinaan hyvin sanonut, että yksikään varsinaissuomalainen ei voi asettua ehdolle vaaleissa, jos ei ymmärrä maaseutua. Ja Petterihan on tunnetusti köyliön poika. Ja tätäkin taustaa vasten luotainen valinta. Petterin vahvuudet kaikki tuntee. Hän on ollut kokoomuksen toiminnassa mukana iät ja ajat. Hän on myös erittäin hyvä neuvottelija ja ollut meidän ryhmyrin viimeiset vuodet ja hoitanut tätä tehtävää erinomaisen hyvin. Ja sanomattakin on selvää, että pääministerinä tulee tarvitsemaan myös Petterin sisäpoliittista osaamista. Haluaisin tässä erityisesti kiittää Jari Koskista. Hän ei näitä kiitoksia halua. Hän on erittäin vaatimaton hauhon mies, joka sanoi, että vähempikin riittää. Mutta minun mielestä on ilman muuta selvää, että se, mitä Jari Koskinen on rautaisena ammattilaisena viimeisten vuosien aikana tehnyt maa- ja metsätalousministerinä, on ollut suoraan uskomatonta. Sekä EU-budjettipäätökset 2014-2020, jossa maaseudun kehittämisvaroja korotettiin siinä, missä muilta laski 4%, sekä 141 päätös ja ne muutokset, mitä Jari on hakenut, on antanut hänelle aivan uskomattoman arvostuksen ammattilaisten eikä vähintään MTK-piirissä. Olen erittäin kiitollinen siitä työstä, jonka Jari on tässä 3 vuoden aikana urhoollisesti ottanut, ja toivon hänelle onnea ja menestystä erilaisissa tulevaisuuden tehtävissä. Eli hyvät ystävät, tässä olisi henkilövalinnat ja nimityspaketti meidän joukkueelle. Korostan sanaa seuraavaksi 10 kuukaudeksi. Kiitos.